Morotas kaikille katsojille, se on kakkikeikka täällä. Mitä? Siis mikä toi nimi on? Please, älkää kutsukaa enää mua kakkikeikaksi. Unohtakaa se. Se on ihan paska nimi. Ja tänään pelataan Black Ops 3 ja availlaan tämmösiä Subtitrop-paketteja ja katsotaan, käykö meillä tai minulla tuuri. Teillä on kuitenkin parempi tuuri kuin mulla näissä peleissä. Ja silleen, mut kuitenkin, eikö mennä avaamaan Subtitroppeja. Otetaan niinku yksi tämmönen six back. Tommonen niinku, siitä tulee 6 Subtitroppia. Ja silleen, ja ne maksaa 45 jotain avainta. Mä en ihan hirveästi tiedä näistä tämän pelin jutuista, koska mä en oo pelannut tätä niinku hirveästi ja mulla ei ole koskaan ollut niinku aikaisemmin tätä, paitsi silloin kun mulla oli Xbox 360, niin silloin mulla oli vaan silleen, että pystyin pelaamaan online, mutta siinä ei ollut laitettu Subtitrop-juttuja. Ja sieltä tuli, oho, mikäs tää on? Rapid Fire, legendaarinen. Se on hyvä. Mä en tiedä, tuleeko kuitenkaan käyttöön. Oho, naisen kuviakin. Siinä on mun tyttöystävä. Älkää viekö multa sitä, please. Ja sitten, oho, uusi henkilö. Caterpillar. Joo. Ja silleen. Tässä ei tullut nyt mitään erikoista. Joo, ja sitten meillä ei valitettavasti riitä enempää ottaa noita sixpackkejä, niin kestää jonkin verran, niin otetaan näitä sitten. Tässä on kaksi pakettia. Katsotaan mitä sieltä tulee. Oh, rare. Aika erikoinen juttu. Saatiin tässä niinku rare. Oho! Pitkä aikaa ei ole tullut saatu epikkiä. Tää oli aika hyvä päkki tää. Joo. Ja meille jäi vielä yksi suplitroppi avaamatta. Tämmönen ihan perus. Ja rare! Saatiin rare siitä. Ei sitten muita tullu. Eli tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä videosta, jos piditte, jos haluatte lisää, niin painakaa please tykkäystä. Täältä kommentti alas, jos on kysyttävää tai muuta kertoa. Ja tilaa kanava. Se on mun puolesta. Morjens!